Tätä videoa ei saa katsoa, jos sulle ei oo tätä juomaa. Läpitui sulle ei oo. Mut jos sulla on, niin jää vaan tää video, jos sulla on Pepsi jossain jääkaapissa, niin heitä se tölkki tai pullo vittuun. Jos et tee niin, mä tuun paskoa sota. Joo, Pepsi on ihan paska. Onko se vain paremmin? En mä keksi mitään. Niin jos sä tykkäät kukiksista enemmän, ei vaan Pepsistä enemmän, niin sä oot vittu, sulle oikeeta, sulle makuasti. Ei ne oikeesti maistu melkein kummikaan. Melkein yhtään. Joo, tää on puhelimella paska video. Joo. Niin ei Pepsi se kokiksi, se on silleen. Mut sun on pakko juo kokis tähän videoon, koska tänään on kokiksen. En mä tiedä, en mä usko, mikä syntymäpäivä. Kokiksen normaali. Joulukuun 7. päivä. Tai no ilta. Mä kuvaan tätä illalla. Tää on kyllä aika paska video. Mut mä tein tästä sellaisen, että on pakko lataa YouTubeen. Mut musta tuntuu, että ketään tätä kato.